Me kiinnitetään uutta turvaistuntoautoa ja ajateltiin kuvata tää teille videolle, niin näette vähän, että miten tommonen Axkit Duofix, oliko? Duofix istuin sit kiinnittyy, eli Roope kiinnittää sen ja me tässä seurataan vähän sivulta ja koitetaan katsoa, että miten toi käytännössä menee tuommoisen turvaistuimen kiinnitys. Moikka! Eli tässä näin nyt meikäläinen laittaa tän auton omaan turvavyön täältä istuimen läpi. Ja saadaan se myös tällä pysymään tossa. Sitten vähän kiristetään sitä. Katsotaan, että toi tuli tuotto. Sehän nyt jäi laittamatta sitten. No, mutta ei se mitään. Sen saa siellä. Oliko se sit laittanut ne anturit? Ankkurit Etukäteen paikalle. Joo, mä laitan ankkurit siis etukäteen paikalle. Okei. Okay. Kyllä. Ne ankkurit nyt sit jotain tukee siihen? No se vetää sitä tonne suuntaan, kun tää auton oma vyö taas tää tonne perään. Niin. Joo. Tärkeä osa. Elikkä sit vaan tosiaan ne ankkurit on täällä pelkää ja penki alla kiinni. Sit vaan otetaan tästä turvaistuimesta tää vyö. Noin, sit vaan napsataan tohon noin se toisella puolella. Sama juttu. Noin. Ja sit katsotaan tää tukijalka, että tää on hyvin. Noin. Noin. Sit vaan. Noin. Ja se olisi siinä sitten. Onko kaikki? Kyllä. Oikeesti? Okei. Okei. Sit se on... Jaha. Okei. Kiva. Se oli nopea. Elikkä käytännössä mitä tässä nyt meni? Kuinka pitkä video toi on? Näkyykö siinä? 2 minuuttia 50 sekkaa. Niin, 3 minuuttia ja plus ne anturit siihen etukäteen, missä meni... Ankkurit meni etukäteen. Missä meni sit kuinka paljon? No ne oli... Ei niissä nyt kauhean kauan, pari minuuttia kans. Niin. Niin Okei. pujottaa sinne alle ne. Se oli nopea. Aika helppo. Hyvä. Hyvä niin. Elikkä tää on tämmönen istuin, mikä sitten on 9-kilosesta lähtien, ja kun Eva on nyt 10-kiloinen, niin 10-kerholainen, niin hän voi siinä sitten olla. Ja se on, kantaa aika pitkälle sitten, kun sen saa myös toiseen suuntaan asennettu, eli päämenosuuntaan, kasvot menosuuntaan, ja se on sitten, onko se 25? En tiedä, ehkä valehtelen ihan hirveästi nyt, mutta olisiko ollut 25-kilosen asti sitten kasvot menosuuntaan. Joo. Eikä semmonen. Laitetaanko me sinne? Semmonen jakkara. Jakkara. Tämmönen. Tää on aika korkea ja tietty tää Pälkeen paikan matkustajalla on nyt aika tukalat oltavat verrattuna siihen, että on koko penkin sais taakse, mutta sit täytyy vaan hommata isompi auto. Niin ja tässä on tosiaan sekä ne Isofix-kiinnitteet että ihan vyöpiste-kiinnitteet, että jos me jossain kohtaa vaihdetaan vähän hienompaa autoa, missä on sitten semmoset Isofixit, niin me saadaan tää siihen myös sitten. Eli katsotaan. Noin. Siinä on sun uusi istuineve. Onko kiva? Täältä näkee vähän maailmaa, niin ehkä viihdytään sitten vähän paremmin automatkat. Et kun näkee tosiaan sit ikkunasta tulossa. Ja täältä tulee sitten molemmilta puolin tulee remmit. Okei. Pois vai? Ei nyt pääse pois. Nyt äiti laittaa sulle kiinni.
Joo. Ja sit se laitetaan tänne kahdestaan. Noin! Noin! Ei äiti koske enää. Noin. Ja sitten täältä sitä pystyy kiristämään. Elikkä sen voi laittaa ihan löysästi kiinni ja sit vetää täältä vaan sitä kireemmäksi. Ettei tarvi pujotella niitä käsiä sit ihan pienten reikien välistä, ettei mene hermot just lapsella, niin kuin Evellä menee aina hermot tämmöisiin touhuihin. Elikkä noin. Tukeva ja hyvä istuin. Ainakin me ollaan tykätty nyt tämän 3 viikon ajan, mitä me ollaan tätä käytetty. Näin. Tätä sit käytettiin. Sanotaan heippa. Moi moi!